Älä astu jumalattomien tielle, äläkä mene pahojen ihmisten tielle. Vältä sitä, älä kulje sen ohi, käänny siitä pois ja mene pois. Sillä he eivät nuku, elleivät ole pahaa tehneet, ja heidän unensa otetaan pois, elleivät he saa jotain kaatumaan. Sillä he syövät jumalattomuuden leipää ja juovat väkivallan viiniä. Mutta vanhuskaan polku on kuin loistava valo, joka loistaa yhä enemmän täydelliseen päivään asti. Jumalattomien tie on niin kuin pimeys, he eivät tiedä, mihin ne kompastuvat. Poikani, katso minun sanojani, kallista korvasi minun sanoihini. Älkööt ne poistuko silmistäsi, pidä ne sydämesi keskellä, sillä ne ovat elämä niille, jotka ne löytävät, ja terveys kaikelle heidän lihalleen. Nyt tässä seuraa tämmöinen vastakohta pahan, jumalattoman siis jae 14 ja tuolla sen oikeamielisen hurskaan jae 18 välillä. Pyhähenki ei koskaan viivy puhumasta tuollaisista absoluuttisista termeistä, mitä tulee tämmöisiin vastakkaisiin sanoihin, äärimmäisiin esimerkkeihin ja tarkkoihin vastakohtiin. 6 kertaa on tuolle pojalle sanottu, että hänen tulee erottautua ja erottaa itsensä sen kaltaisista ihmisistä, joita kuvataan jakeessa 16-17. Ensinnäkin älä astu, toiseksi älä mene, kolmanneksi vältä sitä, neljänneksi älä kulje sen ohikaan, viidenneksi käänny siitä pois ja kuudenneksi mene pois. Mikään ei ole selkeämpää kuin nuo ohjeet. Jos esimerkiksi kuulet jonkun suunnittelevan jotain, hautomassa jotakin suunnitelmaa, että, ja sinä tiedät, mitä on tapahtumassa, olkoon se sitten vaikka viaton cocktail-kutsu, jossa on tarkoitus tavata jonkun toisen vaimo, tai sitten juoppojen tappelu, on, jossa on tarkoitus vaikka sulkea jonkun liike- tai business-idea, tai sitten jossain golfkierroksella, jossa tehdään jotain kiinteistöpetoksia, huijauksia, tai vaikka sitten yhden maailman liittouma, joka pakottaa yhden uskonnon kaikille kansoille, yhden maailman uskonnon, antikristuksen uskonnon tulevaisuudessa. Tai sitten katumielenosoitukset, jossa onkin tarkoitus varastaa sitten tavaraa kaupoista tuon sekaannuksen aikana. Tai sitten jotain tanssia tai muuta, jossa tällaiset eläimelliset vietit pääsevät valloilleen. Tai sitten murhasuunnitelma, että saadaan ryöstettyä jonkun lompakko tai kännykkä tai tavarat tai joku. Niin kuin hyvin yleistä on nykyisinkin edelleen kaikenlaiset pahoinpitelysuunnitelmat ja ryöstöt ja varkaudet ja siinä samalla toisten nöyryyttämiset ja alistamiset monissa jengeissä ja muissa. Kieltäydyn menemästä ensimmäisestä ovesta, tuosta tuollaisen salaliiton ensimmäisestä ovesta. Kieltäydy seuraamasta tuota polkua, joka johtaa siihen. Vältä polkua, joka johtaa siihen. Älä edes kulje lähelläkään tuota polkua, joka johtaa siihen. Käänny pois kaikilta poluilta, jotka näyttävät tuon kaltaisilta. Ja sen jälkeen, kun olet kääntynyt pois siitä, niin kävele niin nopeasti pois kuin vaan voit. 1 korinttolaiset luku 15 ja 33 ja 2 korinttolaiset luku 6 jakeet 12-16 on paljon sanottavaa tämän kaltaisiin asioihin. Ja on monenlaisia esimerkkejä Raamatussa muitakin. Joosef hylkäämässä Potifarin vaimon, joka yrittää vietellä hänet. Abraham kieltäytyy Sodoman kuninkaan lahjoista. Daniel kieltäytymästä tekemässä yhteistyötä kirkkovaltion kanssa silloisen sellaisen ja monet muut. Sillä he eivät nuku, elleivät ole pahaa tehneet, jäi 16. Tuo sanominen kannattaa ottaa kirjaimellisesti. On ihmisiä, jotka omasta tunnosta huolimatta, mitä sitten sanookin, ovat kykeneviä nukkumaan hyvin sen jälkeen, kun ovat pelanneet, ryypänneet, rikkoneet avioliittoa, valehdelleet,
kiristäneet jotakin, kavaltaneet, pettäneet, liioitelleet ja huijanneet. Mutta keskivertosyntinen, hänellä on tarpeeksi syyllisyyskompleksia, kun hänelle tulee epämukava olo, kun hän on yksin syntinsä kanssa. Ei ainoastaan surkeus rakasta seuraa, vaan myös Raamatun hylkäävät kirkot ja seurakunnat, väki niissä, rakastavat seuraa, ja monet seurakunnat on tehty enemmistöstä väkeä, jotka ovat kääntäneet Raamatun ylös alaisin, eivätkä saa rauhaa siitä ennen kuin joku runsaslukuinen joukko muita kristittyjä on ottanut saman näkemyksen. Naiset erityisesti ovat alisteisia tälle levottomuudelle, joka vaatii, että kaksi on siinä läsnä tuossa rikoksessa yhden sijasta. Toisinaan joku voi löytää yksinäisen suden miesten joukosta, mutta naiset usein kulkevat pareittain, ja kaikki likainen, saastainen asia, jonka nuori nainen koskaan oppii, hän oppii yleensä vanhemmalta tytöltä, Hesekiel luku 23. Nuori nainen näyttää olevan rakennettu siten, että kun hän uhraa hänen puhtautensa nuoren miehen himon alttarilla, niin hän ei voi levätä rauhassa ennen kuin hän on saanut jonkun toisen naisen tekemään samoin. Nuo sanalasku 4 ja 16 sanat eivät ole venytettyjä vähässäkään määrin. Ja kuka tahansa pastori tai seurakunnassa jotain tekevä voi huomata hyvin herkästi sen, että kun yksi nuori ihminen sammuttaa tuollaisen sielujen voittamisen tulen toisen sydämessä, niin pelkästään tuon yhden, ei kahta, vain yhden, niin se jo riittää. Kaksi on jo kaveruus ja pahat kommunikaatiot, 1 Korintolaiset 15.33, on vaat varoitus, että tuo kumppanuus voi turmella. Katso sananlasku 13.20. Tuo langennut kaksikko eivät koskaan tee sitä yksinään. He aina löytävät kaverin, jonka avulla voivat sitten vetää itsensä ja muut alas heidän omaan kurjaan tilaansa. Ja sananlaskujen sanat 4.16 ovat tämmöinen esivaroitus heille. Nuo he jakeissa 16.17 osoittavat luokkaan ihmisiä, jotka voidaan identifioida minkä tahansa ikäisenä. Heillä on yksi semmoinen tietynlainen sana, joka merkitsee heidät. Se on sana hauska. Pidetään hauskaa. Tuo sana ei ilmene missään kohtaa Raamattua. Ja jos tarkka kuulija pitää korvansa auki, niin hän voi kuulla tuon lähes jokaiselta syntiseltä, joka hylkää nuo sanalasku 4 ja 1-15 ohjeet. Se, mitä yleensä kutsutaan hauskaksi, tavallisesti rikkoo äidin sydämen, tuhoaa nuoren naisen koko elinajaksi, tuhoaa tuon hurskaan miehen, oikeamielisen miehen luonteen piirteen ja saastuttaa sen harjoittajat tautisilla ja epäpuhtailla ajatuksilla ja laskee jonkun levittäytyneenä kuolinsängylle kohtaamatta päättymätöntä ikuisuutta. Synti ei ole hauska asia. Sanalasku luku 5.22, vaikka jotkut sanalasku luku 9.17 kutsuvat sitä sellaiseksi. Pahuuden leipä, väkivallan viini, jäi 17. Ovat leipä ja viini, jotka he ansaitsevat niiden kautta, jotka harjoittavat sellaisia. Katso 5 Mooses luku 16 ja 3, Aamos luku 2 ja 8 vastaavanlaisille tilanteille. Väkivalta on yleensä pahaa, jumalatonta, mutta paljon pahuutta ei ole välttämättä aina väkivaltaa.
vaikka se johtaisikin väkivaltaan. Huomaa, kuinka puhtoisia, lainausmerkeissä, Herodes, Pilatus ja Ahab olivat mielestään sen jälkeen, kun olivat vieneet viattomat ihmiset verenjanoisille joukoille. Rudolf Hess, tuo Auschwitzin komentaja, ei tiettävästi koskaan ruoskinut, eikä millään kepillä hakannut, eikä tikarilla tai pyssyllä ampunut ketään ihmistä koko aikanaan, jona aikana hänen tuo murha ja tehdas tuhosi 2 miljoonaa ihmistä. Jotkut ihmiset ajattelevat, että he ovat puhtaita, koska he maksoivat jollekin toiselle, joka sitten hoiti roskat roskikseen niin sanotusti tuonne naapurin takapihalle. Mutta vanhuskaan polku on kuin loistava valo, joka loistaa yhä enemmän täydelliseen päivään asti. Jae 18. Tuo jae on selkeästi viittaus Herran päivään, joka löytyy myös Malakia luku 4 ja 1-4, Matteus luku 13 ja 43 ja 2 Pietari luku 1 ja 19. Tämä päivän aspekti, Herran päivän aspekti, liittyy tuohon milleniaaliseen hallintoon, pyhien milleniaaliseen hallintoon, ja tuo täydellinen päivä tarkoittaa juuri sitä. Se täydellinen päivä, Jesaja 24, lukuja 23. Se on polku, joka loistaa, ei pyhä eikä hänen tietonsa Aadamista adventtiin. Kun vanhuskasta ei ole tässä tunnistettu, niin se voi viitata Jeesukseen Kristukseen, Vanhan testamentin pyhään, Uuden testamentin pyhään tai kaikkiin kolmeen. Tuo vanhuskaan polku on kuin loistava valo. Sen tähden tuo tie tai polku on merkitty jokaiselle ihmiselle, joka halajaa tehdä oikein tuolla polulla sellaisena, niin kuin mitä Jumalan sana siitä sanoo, psalmi 119 jae 105, ja mitä Herra Jeesus Kristus sanoo, Johannes luku 9 jae 5. Molemmat Jumalan sanat ja Jumalan sana, jos otetaan se isolla sana-alkukirjaimella, loistaa pimeässä paikassa aina siihen asti, kun täydellinen päivä tulee. 2 Pietari luku 1 ja 19. Sananlasku on selkeä, sen opetus on selkeä. Se ei tarvitse hebreaa eikä kreikan viitteitä selventääkseen tai vahvistaakseen niitä. Ja sen rikkaat ohjaukset löytyvät siitä niin kuin aina, ainakin silloin, kun Raamattu on kohdillaan, eli tuo vanha kunnian säakonraamattu 1611. Jumalattoman tie on kuin pimeys. Kun Raamattu kerran on valo, psalmista 19 ja 105, ja valo pimeässä paikassa, 2 Pietari luku 1 ja 19, ja lamppu jalkoja varten, psalmista 19 ja 105, joka kykenee vuodattamaan valoa kaikkialle, psalmista 19 ja 130, niin Raamatun hylkäävät Celsus, Porfyri, Origen, Eusebius, Augustinus, Valentinus, Markius, Paavi Leo, Paavi Gregori, Thomas Aquinas, Anselm, Paavi Pius 12, Paavi Johannes, Deveu, Russell, Einstein, Paavi Paavali, kardinaal Spellman, Voltaire, Rousseau, Huxley ja monet muut vaeltavat pimeydessä ja heidän mukanaan heidän seuraajansa. Voimme huomata, hyvä kuulija ja niin edelleen, että näinä päivinä on melko yleistä ihmisten hyväksyä niin sanotuksi raamattuuskovaksi kuka tahansa ihminen, joka lainaa raamattua tai väittää uskovansa sen opetuksiin. Mutta olkaamme
paljon tieteellisempiä ja tarkempia tuossa määritelmässä. Ja sopivasti niin, koska meidän oletetaan elävän tieteellistä aikaa. Jos vielä kerrataan Raamattu uskova tähän näin, niin Raamattu uskova on sellainen, joka uskoo, että Raamattu on absoluuttinen ja virheetön Jumalan sana ilman virheitä, ja sen sanat ovat enemmän autoritatiivisempia kuin sen opetukset tai viesti. Niin, mitä olitkaan sanomassa? Useimmat modernit oppineet olivat sitten konservatiiveja, fundamentalisteja, liberaaleja, mitä tahansa saattavat olla tuollaisia uuspuhdasoppisia, heidän, mitä tulee heidän lähestymistapaansa puhtaisiin sanoihin, ja siis erityisesti auktorisoituun versioon 1611. He saattavat olevansa hyvin puhdasoppineita tai fundamentalistisia, mutta kuitenkin Raamattu ei ole heille kaikessa ne puhtaat sanat, jota se kuuluu olla. Monenlaista oppia ja käsitystä on, erilaisia seurakuntia, joilla sitten on erilaisia oppirakennelmia, ja omien pyrkimysten tiellä usein Raamattu saa taipua. Jumalattoman tie on kuin pimeys. Sen tähden he vaeltavat pimeydessä. Sen tähden tämä selittää, miksi kaikki edistynyt ilmestys, voisi sanoa, pysähtyi joskus vuonna, mitä Raamattuun tulee, joskus vuonna 1901. Ainakin lännen maailmoissa. Ja Suomessa 1913 käännettiinkin uusi testamentti, joka poikkesi vielä sitten huomattavasti alaspäin aiemmasta biblioista. Elettiin evoluutioiden ja kaikenlaisten rationalismien ja monenlaisen muun raamattukritiikin aikaa. Ja 19 sanoo, he eivät tiedä, mihin ne kompastuvat. Todellakin totta. Joka tapauksessa nuo kirjoitukset sanovat heille, mihin he kompastuvat. He kompastuvat sanaan, 1 Pietari luku 2 ja 8. Jos lukija huomioi tuon kontekstin 1 Pietari luku 2 ja 8. 1 Pietari luku 1 ja 23. Syntyä uudesti Jumalan sanan kautta tai toimesta, joka elää ja pysyy ikuisesti. 1 Pietari luku 1 ja 25. Mutta Herran sana pysyy iankaikkisesti, ikuisesti. Ja tämä on sana, joka evankeliumin toimesta on saarnattu teille. 1 Pietari luku 2 ja 2. Halatkaa sanan vilpitöntä maitoa. Tai yksinkertaista maitoa. 1 Pietari luku 2 ja 8. Tuo kompastuskivi Kristus ja tuo loukkauksen kallio Kristus, jopa niille, jotka kompastuvat sanassa, tuossa kirjassa, ollen tottelemattomia. Selkeämmin sanottuna he kompastuvat, sananlaskut luku 4 ja 19, Raamattuun itsensä. Jos kenelle tahansa tulisi kiusaus vaihtaa sanoja, tuolla keskenään 1 Pietari luku 1 ja 23 ja luku 1 ja 25 tuon inkarnoituun sanaan, näin nollaten tuon kirjoitetun sanan virheettömyyden, niin tutkikoon hän huolellisesti ilmestyskirja luku 22 ja 18, 19, Johannes luku 3 ja 34, luku 5 ja 47, luku 8 ja 47, luku 14 ja 23, luku 15 ja 7, Jeremia luku 13 ja 10, luku 15 ja 16, ja luku 36 ja 28 ja 32, Hesekiel luku 2 ja 7 ja luku 3 ja 4, ja Aamos luku 8 ja 11 ja 1 Tessalonikalaiset luku 2 ja 13. Jehovan todistajat eivät kompastu tuohon niin sanotusti sanaan, vaan he kompastuvat sanoihin, mitä Johannes luku 8 ja 58 sanoo. Westcott ja Hort eivät kompastuneet sanaan,
vaan he kompastuivat sanoihin, joita käytettiin tuolla Johannes luku 9 ja 35 ja apostolien teot luku 8 ja 37. Roomalaiskatoliset eivät kompastuneet sanassa. Kaikki katolilaiset todistavat uskovansa Kristuksen jumaluuteen. He kompastuvat noihin Matteus luku 1 ja 25 ja luku 6 ja 13 sanoihin. Kampelliitit, no Kristuksen seurakuntalaiset, eivät kompastu sanaan. He kompastuvat sanoihin, joita on käytetty Pyhän Hengen toimesta. Efesolaiset luku 4 ja 1-6. Yksikään sokea ihminen, joka vaeltaa pimeydessä, ei koskaan kompastunut sanaan. Se asia, joka heittää ihmiset, vääntää heidät, järkyttää heitä, häiritsee heitä, polttaa heidät, leikkaa heidät, riisuu heidät, nuhtelee heitä, kehottaa ja varoittaa heitä ja raivostuttaa heitä ja kiroaa heidät, ovat nuo sanat, jotka on kirjoitettu tuonne 1611 auktorisoituun versioon kuningas Jaakon Raamattuun. Voisi sanoa, että kaikki konservatiiviset ja fundamentalistiset opettajat mahdollisilla poikkeuksilla, mitä tulee Burchanin, Scriveneriin, Hillsiin, Milleriin ja Reihin, hyväksyvät ja ovat samaa mieltä paavien, epäuskoisten, agnostikkojen, kommunistien ja ateistien kanssa, että tuo auktorisoitu versio 1611 ei ole Jumalan sana, eikä Jumalan sanoja. He eivät tiedä, mihin ne kompastuvat. Jos sillä on yhä epäilyksiä tuosta viitteestä, niin katso seuraava jae, sanalasku luku 4.20. Katso tai huomioi sanojani. Tuo luku 4.20 ja viiva 22 alkaa tuolla merkinnällä, mikä liittyy auktorisoituun versioon hyvinkin, on kehotus pitää sanat, ei niinkään ohjeet, käskyt, opetukset, sanomiset ja niin edelleen. Sanalasku 22 ja 20-21 tekevät sen hyvin selkeäksi, että nämä sanat voidaan löytää kirjoitettuna paperille. Niillä ei ole mitään tekemistä viestien, fundamentaalien, opetusten tai hämmästyttävien oppien kanssa, eikä minkään muukaan asian kanssa, jonka tämän vuosisadan kääntäjät väittävät säilyttävänsä käännöksissään. Se, minkä perässä olemme tässä, on sanoja, jotka on kirjoitettu paperille, jotka ovat totuuden sanoja, sanalasku 22 ja 21, eivät evankeliumin viesti. Raamatun opetus tai mikä tahansa Jumalan hylkäävä ja kieltävä tekopyhä peittely sille, että hylätään Raamattu jonkun puhdasoppisen oppineisuuden tähden. Puhdasoppineiden, niin sanottujen sellaisten vastaväite tämän tyyliselle asialle on tämä: no, sinä otat tämän liian kirjaimellisesti. Katsot liikaa kirjainta. Mutta tämä lauluhan on kuultu jo moneen kertaan. Sillä ne ovat elämä ja terveys ja 22. Sanat, joihin tässä viitataan, tulee pitää kahdessa paikassa silmien edessä, kun viisas ihminen lukee niitä, ja 21, ja kätkettynä sydämessä, kun kirja on suljettuna, ja 21. Huomaa 5 Mooses luku 6 ja jakeet 6 ja 8. Kun näin on pidetty kahdessa paikassa, ne tuovat terveyttä keholle, joka edustaa silmiä, ja elämää sielulle, joka edustaa sydäntä. Molemmat esikuvat ovat totta todellisuudessa, siinä todellisuudessa, sillä ihminen, joka mietiskelee sanaa päivin ja öin, psalmi luku 1, ja kätkee ne sydämeensä, psalmista 19 ja 11, niin hänellä on tuollainen puskuri tuollaista kiusauksia vastaan.
tuollainen intohimojen tarkistuspaikka, esto synnille ja tuollainen oman tunnon teroittaja, joka saa aikaan hänelle sen, että hän voi totella ja olla kuulijainen sananlaskuluku 1, jakeet 14 ja 15, kymmeniä kertoja enemmän kuin keskiverto henkilö on kykenevä niitä tottelemaan. Synti tekee vaatimuksia fyysiselle kestävyydelle ja terveydelle tarkalleen niin kuin se tekee sielulle. 1 Pietari luku 2 ja 11 ja Galattalaiset luku 6 ja 8 tekevät sen selväksi, että on olemassa terveysongelma liittyneenä syntiin yhtä hyvin kuin pelastuksen ongelma ja palkkioiden.